oikein hyvää päivää vain kaikille katsojille. Tervetuloa uuteen videoon. Ja nyt tulisikin pitkästä aikaa NL työskentelyvideo. En edes muista milloin viimeksi olisi tullut ja... Tai edes semmoista, jos olisi kourakuorma-aja. Niin... Tai semmoista videoa, jossa työskennellään valtarilla ja kourakuorma-ajalla. Taas tää suomen kieli niin vaikeaa. Ja joo, nyt lähdetään kantoja ajamaan. Sinne tien toiselle puolelle, sinne urakka paikalle. Droneekin on tuossa, niin yritellään jotain ihmeen materiaalia silläkin kuvailla. Pistää valon päälle. Sitä ketään tuu. Koska ennemminkään ketään tullut, vai mitenkä se Tenho-pyro tuumailee aina niissä se pelivideoissa. Tää on tosiaan traktori on Valtrahan. Tää kolminnelainen Active MR18. Tunteja on nyt 1024.1. Siinä on Keslan 305T kuormaa ja Keslan Pro G26 kouralla. Ja Tuhtin M120D maan siirtokärry, johon kannot mätätee. Nää on rupes jäätä sulamaan ja pitämään ääntä. Lykku on päällä, lykku on ennen päällä. Otetaan tämä täältä alas. Sitten nappia paina. Proosee päälle. Ettei nuo hakkuupää johon tota mihkään. Mihkään. Sehän on kyllä tällä tänään käynyt ajelee vähän aikaa sitten, mutta pikkusia nyt liikkeitä tässä vielä tehdään, että aivan heti kylmintä ruvet. Vähän aikaa, tai jokunen aika siitä, kun viimeksi tällä kourakuormeella ajanut, niin se vaatii vähän totuttelua, että tuntuu kaikki tutulta ja turvalliselta. Mun tuurilla tuo kanto vielä tipahtaa tuosta kourasta ja käy pahasti. Vuosi on ne aivan etulaitaan, niin saadaan vähän aisapainoa. Mä kannattin tässä yhdessä supussa ja siinä on aika isoja juurakoja, niin pitää vähän varovasti nostella. Heiluu tuo kaurako heinämies pellolla, mutta joo.
montoja vaan. Mä vien tuonne meidän hiekka montulle, mitä tässä täytetään kaiken maailman tämmöisillä kannoilla ja kivillä, niin saadaan joskus tuota sekin sen näköiseksi, mitä se on joskus ollut se hiekkaharju. Ja muutenkin on hyvä olla joku paikka aina, minne vie kaiken maailman tämmösiä jätteitä niin sanotusti. Ja vähän tämän jälkeen tuosta käsi heittelee noita juurakoita semmosia, mitkä olisi tuota hyvää, niin tai parempi laittaa käsillä kuin tällä kouralla. Voi noita kaiken maailman pikku juurakoita saa oikein tarkasti tällä otettua, tai se on niin kova työ siinä verrattuna, kun sä menet tuonne käsiin ja otat käteessä ja heittelet joko ja näin. Kyllähän nämä tietysti joku voisi hakettaakin, mutta meillä on näillä vähän parempi tarkoitus. Ei nyt niin puusta on meillä pulaa, että tarvitsisi tämmöisiä juurakoita. Ruvetaankaan moottorisahalla sahaamaan hakkuriin sopivaksi. Tai niinku semmoiseen meidän hakkuriin sopivaksi. Joku iso jentsihakkuri, niin sehän syö aivan heittämällä tämmöisen. Nämä on pikkusta juurakkoa sille. Ja on kyllä niin hiekkasiakin, että näiden pitäisi kuivaa ainakin kesän verran. Tässä ei kyllä tule käymään hyvin, sanon minä. Tuulihan siinä käymään hyvin. Siihen niin puomitukea vasten vaan. Noi, virrat tuosta pojessa. Tai vähän käsiin heittelee noita puita. Muutama pikkunen juurakko tässä, mutta heitellään ne silti. Niin ei jää tänne näitä kuleksimaan.
äsken tuossa vähän droneilla yritin kuvailla menemään, että se onko ei sillä kestä kuin puoli tuntia suurin piirtein. Tai 31 minuuttia on se. Sinne aika, miten ne pystyy kuvaamaan, niinhän se on kaikissa tollaasissa. Niin sille ei akkua sitten vaihda, kun se syö aika paljon virtaa, kun nuo ropelit pyörii sun muuta. Niin, nyt joutuu pistää täältä maan kamaralta tätä kantojen ajoa katsella. Äsken oli aika kukkuraa kuorma, sanon minä. Tuommoinen pikkunen nysä jäi. Käytännössä kahtoen ei miten, mutta kun ei sitä saanut, vaikka olisi kirveellä hakannut, niin kuon läjää. Tää on muuten vähän pehmyttäkin. Vähän upoota. Siitä niin kannonpoikaasta kyytiin. Täytyy sanoa, että oli tää maansiirtokärry hyvä ostos tuota tähän. Saa aivan oikeastaan huoletta läntetä näitä kantoja ja kiviä. Jos vertaa siihen meidän vanhaan harmaaseen tuhtiin. On tämä paljon vekkulimpia. Hydraulinen perälauta, niin pysyy tavara kyydissä, jos semmosia kuormia tekee. Tekee. Ja muuten silloin keväällä, kun alkoi etäkoulu, niin tässä samaisessa pihassa kajeltiin puita, sun muuta pikkuhommaa tehtiin, urakointia tai semmoista, mutta nyt haluakaan kutsua. Ja nytkin, kun alkoi tämä etäkoulu, niin samanlaisissa operationeissa liikutaan. Se vissiin maanantaina pitäisi ehkä mahdollisesti loppua, että sitten alkaa taas se kurjuus. Tossakin pitää taas käydä käsiin, tuossa puujuurella on tommonen pieni nyssäkkäkasa, niin niitä kannohylipekettä, niin käyvä ne heittelee tuonne kyytiläiseksi. Tää on tosiaan joulukuun toinen päivä. Mä en mitään joulukalenteria jaksa YouTubeen tehdä, että videoita tulee silloin, kun jaksaa ottaa vaan kameran käteen, että ei oo mitään säännöllistä jutskendaalia. Noin, sinne vähän pajua kyytiä. Tuossa on tuo kiviraunio, mikä pitäisi siirtää lusikkahaarukalla, että laitan luultavasti korvimikkiin tämän maakärryn perään ja siihen rupeaa äyskäröimään. Tää vähän kaasuttereaktori tarvii tyhjäkäyntiä, vaan käy vaikka nostaa kippi. Kiitos kaikille, kun katsoitte tämän videon.
tilaakaan kanava ja laittakaa kello päälle, että saatte ilmoitukset uusista videoistani ja peukku ylös jos pidit ja peukku alas jos et pitänyt ja kommentteihin kommentoitavaa ja sitä rataa on. Ja kanaa kaverille. Se olisi mun puolesta. Moro!